Moikka! Tässä videossa mä haluun pakata teidän kanssa, koska mä lähden parin päivän päästä Balille. Mä odottaa 20 tunnin lento. Mä en tiedä, tuun mä selviin siitä. Mä näytän tältä sen takia, että mulla oli vähän aikaa sitä treenit. Mä en ala treenin jälkeen meikkaa, koska mä en ole lähtemässä minnekään. Niin tää... Mä en osaa puhua! Ennen tätä videoa mä katsoin mun vanhan videon, missä mä pakkaan, et mä varmasti unohda mitään ja meinas unohtua yksi asia, niin hyvä, että katsoin sen videon. Mulla on matkalaukku tässä. Tää on pesty, koska story time. Tää voi laittaa tän videon nimeksi, mutta viimeksi kun mä pakkasin, mä otin tän mun laukun tuolta varastosta. Jos te ette ole nähnyt sitä videoa, niin menkää vaikka tän jälkeen katsoa se, niin sitten tiedätte, mistä mä puhun. Pakkasin laukun lähi lentokentälle, bla bla bla. No sit mä jäin niin kuin kiinni siinä turvatarkastuksessa, että mun käsistä on löytynyt räjähdeainetta tai jotain räjähdejämiä tai jotain tämmöstä. Ja sitten mä en meinannut päästä niin kuin turvatarkastuksesta läpi ja ne mennessä kääntää mut takaspäin. Sit syy löytyi siitä, että tää laukku oli ollut tuolla varastossa ja siellä oli ollut jotain juttua, joka oli laittanut tämän hälytyksen soimaan. Ja musta oli löytynyt jotain räjähdysainetta tai jotain tämmöstä. Niin kun, onko yhtään enempää random? Joo, minähän aion nyt räjäyttää. Siis, voitteko katsoa? Hiukseni ovat yksi iso mess. Ei muuta kuin aletaan pakkaamaan tää iso kasa, mitä mä oon kerännyt tähän, koska turhaan mä lähden tässä koko ajan hakemaan tuolta kaapista ja tuolta niin kun tuotteita, kun mä voin tuoda ne tähän ja pakata teidän kanssa yhdessä. Ja mulla on tuolla toinen kamera, joka näyttää nämä tuotteet vähän tarkemmin, joten laitetaan se päälle. Mä en tiedä, mistä mun kannattaisi aloittaa ekana. Ehkä kengistä. Mä otan mukaan tämmöiset sandaalit, joita mä oon käyttänyt niin paljon, että mun kantapää että varpaiden muoto on jäänyt tähän. Näyttää ihan uskomattoman hienolta. Toiset kengät, mitä mä otan mukaan, on mun Nikein juoksulenkkarit, ja mä käytän näitä sisällä, eli ne ovat puhtaat. Ja mä otan nää salille mukaan, koska meidän hotellissa, meillä on siis kaksi hotellia, me vaihdetaan silleen, kun me ollaan 2 viikkoa, niin me mennään eka yhteen viikoksi ja toiseen sit niin kuin toiseksi viikoksi. Niin ekassa on sali, niin mä sitten käyn siellä. Näin. Ja nyt kun mä äsken kerroin teille noista kengistä, niin me voidaan jatkaa urheiluteemalla. Mä otan mun juoksuleggingsit. Täällä on ollut niin kuuma, että mä voin käyttää noita. Ja voitteko katsoa, kuinka kapealta tää lantio näyttää? Silleen, että menetkö päälleni? No et mene, mutta he venyvät. Laitetaan ne tonne kenkien viereen. Urheiluliivit. Mä kyllä itse asiassa tarvin näitä vielä huomenna, koska mulla on peli. Addun, mä oon käyttänyt näitä ihan sikana ja nämä on ollut todella hyvät. Niin laitetaan ne tohon päälle. Mä en ottaa ne anyway tosta pois, mutta näette kumminkin mun pakkauskokonaisuuden. Ja mä oon unohtanut urheilupaidan tästä. Mä pakkaan sen myöhemmin. Mä ostin jostain nettikaupasta semmosen ihan perus mustan treenipaidan, mutta mulla ei mitään hajua missä se on. Siis mä oon jotenkin hävittänyt sen. Mä ostin sen, en oo käyttänyt kertaakaan ja en oo nähnyt sitä sen ostopäivän jälkeen. Tai kun se tuli postissa. Mut okei, sit me voidaan siirtyä hygieniatarvikkeisiin. Tai no siis oikeastaan mun kasvojen pesutarvikkeisiin. Mä otin 2 ensimmäistä pussia, mitä tuli vastaan. Ja tää oli nyt Supremen pussi, ei oo mikään flex, mutta koska mä oon Akon hyvä ystävä, niin mä otan tän Akon ihan perus daily washin. Ja sitten 2-in-1. Tämmösen. Ja sitten kasvoveden. Laitetaan ne tänne, koska jos nää aukee, me ollaan kuoltu. Hopea shampoo, DC:n joku blond shampoo. Tää on made in Finland. Tää on ollut ihan superhyvä, huomaatte. Hiukseni ovat harmaat. Ja laitetaan ton pussin viereen tohon. Noin. Koska olen menossa rantalomalle. Me tarvitaan bikineitä ja niin mulla niitä riittää. Siis mulla ei oo yhtäkään vihreätä vaatetta varmaan. Niin mulla on vihreät bikinin alaosat, nää on tämmöset ihan perus. Ja mä tykkään tästä röyhyläasiasta, mikä on tässä sivussa. Laitan niitä pakkaa vaikka tohon. Ja sitten toiset ovat muovipussissa. Mä en oo avannut näitä vielä, nääkin mä tilasin. Nää on ollut käyttämättömänä, venannu mun reissua. Nää on erilaista materiaalia, mitä siinä kuvassa näkyi. Ja nää onkin vähän korkeammat, mitä mä muistin. Siis mä tilasin korkeavartiset, mutta nää on ihan sikakorkeat. Ongelmassa tulee tää reikä, tai tämä on näin iso. Katsotaan nyt tämä, testaa näitä siellä. Jos nää on hyvät, niin sit se on mun oma ongelma. Ne oli hyvät. Siis mä käytän samoja yläosia, mutta mä vaihtelen aina alaosaa. Siis nää mä ostin ihan sikakauan aikaa sitten. Mulla oli nää jopa Thaimaas mukana, koska se matka oli joskus voidaan nakkia sota. Mutta nää on todella hyvät, niin otan ne mukaan. Laitan ne tonne. Keltaiset. Ja te tiedätte, mä tykkään keltaisesta väristä, niin sen takia nää ehkä mun lempparit. Ja sitten tää on vielä niin ihana yksityiskohta.
nää sivut. Niin kun I'm in love. Laitetaan ne tohon päälle kans. Todella hyvät bikinien yläosat. Mä en muista, musta tuntuu, että nää jostain H&M:stä tai jostain tämmöisestä ihan perusliikkeestä. Mut mustat tämmöset sidottavat. Mä vaan tykkään näistä tosi paljon ja sit nää on helppo, jos sä haluat, että sulle ei tule tähän semmosia hienoja rusketusrajoja, niin sit nää on helppo laittaa tohon alas ja sit ottaa aurinko chillisti. Niin, nämä otan mukaan ja muita en ota, että nämä saa riittää, nää on niin hyvät. Tästä puuttuu mun käsimatkatavarat, koska niitä mä pakkaan vielä, kun kumminkin matkaan on pari päivää, niin mun on turha pakkaa mun vaikka konetta, kun mä tarvin sitä joka päivä. Pakataan nyt yksi kameratarvike ja se on mun laturi. Tänne tulee vielä toinen laturi, mutta mä käytän sitä laturia vielä. Sitten hajuvesi, tämmönen Versacein perushajuvesi. Ihan superhyvä! Mä otin yhteiskuva jonkun tytön kanssa, kun mä olin ulkona. Ja sit se laittoi mulle myöhemmin snapissa viestiä, että ei vitsi, että sä tuoksuit hyvältä, että mitä hajuvetta sä käytit. Niin se on tää Versacein hajuvesi. Saan joululahjaksi, älkää kysykö mistä ostettu. Pakataan se jo tänne. Mä en tiedä, meneekö tää rikki, kun tää on lasista kumminkin, kun ne heittelee niitä matkatavaroita, kun ne olis roskaa. Laitetaan se nyt anyway tonne. Sitten meikit. Nääkin, yllätys, mä joudun ottaa pois täältä laukusta, mä käytän niitä. Mut mulla on kaksi samanlaista Marimekon pussia. Mä en tiedä, mistä nää on tullut, mut mulla on nää molemmat. Niin tota, täällä on mun siveltimet. Tulee tänne. Ja sitten mun meikit, ne on täällä. Laitetaan ne tohon. Mä oon ollut täällä yli viikon, niin mä en ole käyttänyt kertaakaan meikkiä. Aloitetaan yöpuvusta. Nää näyttää tosi isoilta. Nää on totta tämmöset yöshortsit, jossa vähän pitsiä tuossa sivussa. Sitten siihen settiin kuuluva paita. Itse asiassa tätä mä en oo käyttänyt. Okei, mitä tapahtuu? Pitsipaita. Siis tämmöstä silkkikangasta, jossa on pitsiä tuossa ylhäällä. Tääkin on ihan älyttömän mukava päällä. Taas tuli sana älyttömän, mutta mä en jaksa enää välittää, okei? Okay. Tässä tohon päälle. Tämmönen koko puku. Mä ostin tän kai Espanjasta, mutta niin kuin jossain vaiheessa johonkin illanvietto, jos mennään kunnolla hienosti syömään. Siihen kuuluva tämmönen vyö. Sitten toinen asu. Tää on tosi raju, tai silleen... mä en tiedä, tunko mä käyttää tätä, mutta mä laitan tämän varmuuden vuoksi, että jos mulla tuleekin semmonen niin tosi itsevarma olo. Tämmönen yläosa. Tässä hintalappu roikkuu vielä, koska mä en ole käyttänyt tätä, koska mä en ole semmonen ihminen, joka käyttää näin niin kuin paljastavia vaatteita. Mä en koe itseäni niin kuin hyväksi. Tää on niin kuin tosi pieni. Ja sitten siihen kuuluvat housut. Näitä mä oon käyttänyt, koska nää on ihan perushousut. Samaa kuosia. Ihan perus. Söpösti siihen kuuluva tämmönen vyö. Tää on jotenkin tosi... kiva, kun tässä tuli mukana tämmöinen. Normilökärit mukaan. Noi mulla oli päällä lentokoneessa. Tähän samaan kategoriaan musta huppari. Toikin mulla oli päällä lentokoneessa. Koska on kuuma, me tarvitaan shortseja. Mun lempishortsit. Täällä oli 3 euroa, nyt mä oon rich bitch. Nää on tutut. Tähän päälle vaan. Farkkuhame, koska hametkin on ihania. Jostain ihan random nettisivusta. Mä muistan, mä tilasin tämän. Mä en edes tiedä, tuleeko tää perille, koska se oli niin hämärä sivusta, mutta täällä se on. Ja tässä on tämmösiä reikiä, vähän ehkä jopa liian isoja reikiä mun makuun, mutta tota, en mä voi sanoa tälle. Tässä on ehkä vähän liian isoja reikiä, mutta tota, kyllä mä tätä on käyttänyt niin kuin ihan Suomessakin kesällä. Paitoja tarvitaan. Tää on ihan kiva silleen rannalle, että shortsit ja bikini yläosa esittää siihen päälle. Ja sitten sama kategoriaan, mutta eri paita. Tääkin on ihan kiva tämmönen rento kauluspaita. Ja nää kaikki on Huffilta. Vähän hienompi kauluspaita. Siinä on itse kustomoitu tommosia kangaspaloja. Yhdet shortsit vielä. Nää on vähän tämmöset urheilullisemmat. Jos siellä salilla onkin ihan hirveän kuuma, niin sit mä voin treenaa näillä. Juuri näin. Itse asiassa mä laitan noin tonne päälle. Musta teepaita. Tosi iso teepaita, missä on sitten niinku korkea kaulus. Ostin tän Voltista. Ei se ruokapalvelu, vaan ihan vaatekauppa. Laitetaan se kans tonne. Toi sopii ihan sika hyvin noiden Adidas-shortsien kanssa. Sitten toinen musta paita, koska mä käytän ainoastaan yleensä mustaa. Tämmönen. Mä ostin tän Virosta. Ihan valkoinen teepaita. Tää on niinku tosi iso, niin sit tätä voi käyttää vaikka sit rannalla niinku mekkona. Mä en oo käyttänyt tätä kertaakaan. Jos siellä on tosi kuuma, niin mulla on toppeja mukana. Tää on jostain H&M:stä, joskus nakki ja muusi ostettu. Mä nyt tarkemmin alla näyttelen ja esittelen näitä, kun nää on tämmösiä basic shittei. Mä en tiedä, otanko mä tämmösen tumman harmaan topin ja myös keltaisen topin. Ehkä mä jätän tän pois. Ei, kyllä mä mieluummin otan ton toisen. Tää itse asiassa mä otan kyllä molemmat. Ja tää kertoo paljon siitä, kuin hyvin mä osaan tehdä päätöksiä. Tää on näkynyt mun videolla ihan älyttömästi. Tää tulee niinku olkapäiden tästä yli. Mä tilasin tän samat nettisivustolta kuin sen farkku. Mekon. Ja tää on ihan sikahuonoa materiaalia. Yksi mun lempi
teepaita. Tätä mä oon käyttänyt ihan sikan. Musta tuntuu, että mä otan tän vielä täältä laukusta ja käytän. Tästä puuttuu käsimatkatavarat, hammasharja, hammastahna, alusvaatteet. Tässä oli tää video. Toivottavasti tykkäsit. Kommentoi tonne alas, oot sä lähtemässä tässä lähiaikon matkalle, tai oot sä kenties tällä hetkellä ulkomailla. Mä venaan ihan sikana, että mä pääsen Balille. Tästä unohtui muuten vielä se urheilupaita. Kiva, koska tätä videoa. Toivottavasti tykkäsit. Mä nähdään ensi videossa, joka tulee toivottavasti pian. Se olisi siis moi moi! Mä alkoi sattua kurkkuun, kun mä puhuin. Mä en saa tulla kipeäksi.